käsi haisee jääkiekkokopille. And in just 1 or 2 words, how does it make you feel to have that kind of away support? In 1 or 2 words only. Great is one of the words. I can say fucking great too, but you have to cut that out, I guess. Yeah, fucking great. Yeah, Please, another time. fucking great. Thank you. You're welcome. Se voisi vetää sen ruotsiksi nyt sit vaikka noin. På svenska? Jos irtoaa. You should do it. You want my help? No. I can be behind you and talk. Okei. Kuulit varmaan kysymyksen. Ei nyt oikeesti yksinään tässä on niin tylsää kun näyttää. Häftigt och roligt. Lähtikö sä jo? Se menee koko ajan. Se menee koko ajan. Tomi, kamera eteen, kiitos. Ai. Eli ja sit 1 tai 2 sanalla kuvaile sitä tunnetta, mikä se on, kun siellä on 600 ihmistä päätökatsomassa, huutamassa, laulamassa. Kyllä se on ihan huikea fiilis. Ja varsinkin silloin, kun se tuut latautuneena siitä ovesta sisään sinne jäälle, niin kyllä se on ihan uskomaton fiilis. 1 tai 2 sanalla. Kiitos. Siinä oli. Simon. Käykö jos mulla on samat? Ei käy. Siihen vaan. Noniin. Samat teesit. Yes. Kortti päältä. Tuli, täällä on jotain Koskisen vanhoja. Jos Kouvolaa lähtee 600 Saipa kannattaa, niin kumpi on parempi? Hirsitalo vai täystiilitalo? Kyllä se tiilitalo varmaan pitäisi. Kiitos.